ensimmäinen elämä Eagle, olisiko? Mihin ollaan saavuttu? Miaksen frisbeegafrodaa, se on ratapongaus numero 27 jakso. Uno, dos, tres. Cuatro, cinco, malaka, hinko. Pikku fiilistä, joku kuvat tästä. Noniin. Nyt ollaan siis varmaan ehkä meidän viides kierros tätä rataa. Ollaan me ottu vähän sinistä, vähän punaista. Nyt me tehdään video teille. Katsotaan nämä parhaat väylät. Keli on aivan täydellinen. Niin täydellinen kuin voi oikeasti olla. Meillä on ollut aika huono keli muutaman päivään. Niin. Ykkösväylä. Katsotaan perus mullari ykkösväylää, pikku hyssä tosta puskan takaa. Nää puut on semmosia, että jos se edes hipasee johonkin oksaan, niin se on aina vaan jää siihen. Päivä eka heitto, katsotaan mitä lähtee. Sinne se puuhun jäi. No toi ei oo niin huono, mutta tosta toi pääsee puttaan. Se oli jossain putilla. 8 metriä. Vähän korkealla. Tää rollaa se. Rollaa, rollaa. Kyllä se putilla, putilla. On se putilla. Nyt vois olla. No se on siellä putilla. Mä menin se metri kauemmas. Juu. Ui. Toikin vähän vajaa. Puu on kyllä tänä pelissä. Jumala, se ei. Eiks toikin se? Se on hyvä. Toi on hyvä. Se on täykkä. Kato. Puum, siihen milliin rullattiin. Pöydiputti, pöydiputti. Laittaa sisään. Otetaan tästä meikäläinen kanssa. Ei oo vaikea peli tossa. Sen verran voin kertoa, että Samu ei ottanut ykkösen pöydin. En ottanut pöydin. Eikä bogiika. Mutta ei sit sen enempää. Ei sit sen enempää. On muuten tää on taas sairas. Tästä varmaan muutaman kerrankin tässä videossa sanotaan, mutta täällä on sairaat maisemat. Mitä? Miaksen ikonisin väylä varmaan ihan ylimmästi kaikesta. Tänne en tiedä, tossa sinisellä on kanssa yksi aika samannäköinen, että näkee koko Fuengirolan tosta. Tuolla oikeastaan näkee koko kaupunkia. Taas tosta takaa vähän pikkuinen pikku maisema tohon näin. Sweepi taaksepäin. On se aikamoinen. Se on vuorta. Mut on yllättävän vaikea väylä kanssa. Toi green on tommonen aika kiikkerä. Nousee! Se oli muuten hyvä. Sä just siihen korin takaovesti se. Ai ai. Our look. Throwing really good shots. Jees. No ei oo kyllä, aika hyvin lähti heitto. No, hyvä heitto. Vähän se vajaa oli, mutta... Samulla on elämänsä hienoin putti tarjous. Taisi vaan leijaa. Vähän se pakko runaa. No on se. Videon kunniaksi. Mitä, leijappas silti. No. Väylä number 5. Mä lähden hakemaan semmoista vähän ylikääntävä tonne. Ja sit fade ja pöydi. Et sä siiki. Ei vitsi kun liukastui. Ei näe kiekkoa. Ei näe vasemman. No tosta saa pöydin, mut... Se meni noin... tiellä se pamahti. Se meni noin saakelin pitkällä kuitenkin tonne sulta. Jos ei nyt alamäkeä unohda laittaa antsa, niin käy oikeesti aika huonosti. Ei. Siinä käy samaa. Ei riitä. Toi muuten vielä tällais paikkaa, niin kolos. No, ne on aivan tonne jonkkan pohjaan. Mutta ei sieltä oo niin huono. Voi, voi nyt!
No tässä oli tämmönen evoluutio, että mentiin vaan alaspäin koko ajan. Sinne se tolle, oli niin vakaa kiekko. Siis se yllättää, kun sä tuut tänne pelaa tyynelkeen, eli kuin vakaa jotenkin niin tää vuoristossa kiekot on. Koska mä viime kun Dessu flippas tonne ihan saisi. Se on tuullut joka päivä tosi kovaa, niin me ollaan vähän ehkä ulkoa tästä tilanteesta. Ei pelikirja tähän tyyneen. Vuoristo. Tulee muuten ihan eri tavalla kuin... Mitä? Se meni noin pitkään silti, vaikka se on niinku... Samu, miksi näet sitä vakaa tiekkoa koko ajan? Ei toi oo vakaa. On se vakaa nyt. Ei se oo. Keskellä puskaa. Menee muuten aika pitkään noin kiekot. Toi on hyvä. Nää on vielä montakin. Väylä 9, etuisin vika. Niinku oletettavasti tiedetäänkin, kun väylä 9. Oli kyllä taas niin. Voi. Skoret on aika lailla. Mega varmaan 5. Luka olisiko 3? 3 Samu 4. Samu on 4 ja saatte päätellä kumpi, plussa vai miinus. Tää on tämmönen 100-metrinen. Jos sä tippuu midari hyvin tuohon hiakaan, se liukuu aika lailla 20 metriä eteenpäin. Joten mulle tää ainakin midari pieneen antsa kautta vähän flättiin tuohon noin ja se on siinä. Kauas. Mä en ole kuultu taakse, että se on ihan ok. Vähän huono kulma ehkä. FD2. Väylä 15, aletaan lähenee niin sanottu kiässin loppu. Tää on varmaan yks helpoimpia väyliä täällä. Perusvuorehys sä tiputat tohon milliä, se on siinä. Ei ikinä onnistu. Täh? Mulla siis. No mitä? Siihen 2 metriin? Ei vittu. Ai rollas. Ei jos se rollas nyt kauas, mä oon niin hyvä heittänyt. Ramppa painossa ja äijällä on erilainen linja. Joo, niin mulla on eri linja. Eilen ei ihan oikein lähtenyt, kun se meni tuohon vaan suoraan tuohon alas. Näköjään. Ei sitä näköjään lähtenyt. Siis kiekkohan menee tuolla. Kävi niin sanotusti fuget. Sampa heitto on tässä näin suora, pikku antsaa vakaa kiekko mielellä. Aika lailla vakaat kiekko. Aika lailla tähtää vaan maata päin. Noin. Terve. Tuossa on aika lailla tollanen. Ei lähti taas jalkalta, mitään pikku. No mitä putil? Lähti jalkalta, no mitä milli? No mitä hän jees? En mä en saanut oikeastaan, että se on vasu. Mä en vielä mun yhden PD.
Boom, ollaan tultu vikaa väylällä. Tulokset, Topias 11 alle, mä oon 6 alle ja Samu on 2 päällä. Noussu. Vika väylä. Tuus tänne näin. Viivinen väylä, 146 metriä par 4. Vähän alamäkeä, metri alamäkeä. Ei kai mitään tonne niin paljon kuin kädestä lähtee, että toivotaan, että menee tossa yli puolen väliin. Joo. Ei voi sikauttaa eka sen niin sanotu pommi. Mites, heitäks mä nyt niinku vakaampaa vai? No ihan mitä haluat, heitä se oranssi. Se oranssi. Ei tässä nyt niin kova tuule. Mä heitän haloidessa vaan sen takia, että mä ainakaan yritän heittää hyssäs mitenkään kiekkoon. Kiset kädet. Ja tässä menee kyllä ihan mämmö, tiettäks. Oho noin, toivotaan, että käy hyvin. Joo. Jaako? Se näyttää niin pitkään, mutta se menee tuohon puoleen väliin. Aika pitkä se oikeasti oli. Tuo oli kyllä ihan paras. Tämä oli paras. Ihan hyvä heitti sään. Vähän se lähti huonosti, mutta on se ihan ok. Kun mä en näe vieläkään. No pääsee koittaa. Se oli vähän matala. Se pitäisi olla vähän korkeampi, että se menee tuohon niinku ylätason teille, mutta yksi päivä otin tähän Eagle, niin ei aina tarvitse. Luka-avaus ei tosiaan ihan niin kauas jaksanut tällä kertaa, mutta... Mitä? Nyt pisti pienen kumminkin niin sanotun leissönin tonne noin. Pääs puttaa pöydin. Aika oikeesti hyvä heitto. Mennään heti eteenpäin. Mennään katsomaan tuo Samun lähäri tästä. Mitä? Samu, koko viikon pisin tykki. Aika lailla. Tänään on kyllä maanantai. Mä olin viimeistössä tuolla, mutta siis juu. Varsin Eaglessä. Häh? Eagle. Älkö? Ensimmäinen elämäni Eagle, olisiko? Se olis kyllä show. Se on oikeesti heidin melkein sisään. Ei ihan päästy nyppylän päälle. Ei, mut sanotaan näin, että... No, kyllä sinne pitäisi päästä aina, mut nyt oli vaan huono heitto. En rupee sen enempää selittelemään, mut... Yleensä huono heitto korvataan hyvällä putin, näin mä oon kuullut sanottavan. No joo. Tiedätkö se fiiliksi, kun te laitatte, tiedätkö, pikku vastatuuli, päästä patjan pääsiä, purrrr, ja se vaan lilluu sinne koriin. Aika nätti. Mitä? Toinen kotka tähän väylä. Nätti se. Sekin meni. Sekin meni. Se kaikki meni itse meidän lähestymään. Kamaa! Tultiin tähän moikkaan nyt Panu, ketä Panu hoitaa siis rataa täällä Miaksessa, ja kaikki oikeastaan kyselyt, mitä haluatte tietää tästä radasta ja aukiolaajat YMS, niin Panu hoitaa kaiken. Ehdottomasti. Voidaanko se niinku yksin tätä? No tällä hetkellä joo. Miettikää tää äijä, että se vetää yksin tämmöstä pikkukonseptia. Täällä käy aika paljon Skandinavian kavereja kuitenkin heittäneet. Ja sit vielä pari kyssäriä sun. Lempiväri? Musta. Joo. Ja lempikieli, mitä on kivoin puhua, jos ei suomea laske. Kyllä se englanti on mulla vielä. Ei ole lähtenyt Espanjaan vielä niinku... Ei vielä tarpeeksi, mutta joutuu vielä pysymään. Kaikki viesti, laittakaa Panul ja Miaksen ylipäätään kaikki nuo jutut, niin Panul viesti, täällä on saunat ja kaikki tässä alueella, niin tää on uskomaton konsepti. Meikä tykkää. Pistäkää itseasiassa toivon paras tarina koko juttu. Tulkaa niinku tänne kysymään ne ruokapäät, koska Panu painaa semmosen tämmösen lista sun WhatsAppiin siivaisi niitä ruokapaikkoja, mitä pitää syödä, niin... Luka ottaa lopetuksen. Kiitti kun katsoit video ja menkää töihin.